Simppa, Elkku Simppa se tässä. Ja tämä on Elmerin kootut. Millä mopolla äidinkielä opetetaan ja? Verbillä. Padam! Kun sä menet Jyväskylään, mikä sinua vaanii siellä? Jyväskylä! Padam! Mitä Timo Soini sanoi, kun se otti uuden kännykkäliittymän? Tuli iso kytky! Padam! Kun kaukolämmöstä tulee lämpöä, niin mitä pitkin se kulkee? No kaukoputkea pitkin! Padam! Mitä lukee Kari Uikin kirjeessä, kun sille tulee kirje? Uikkari! Padam! Kun sä et halua nähdä tyhmiä ihmisiä ikkunasta, niin mikä sinulla pitää silloin olla? Pälekaihdin! Padam! Mitä Simeon tekee kuviksen tunnilla? Puhaltaa 2 promillea tauluun. LPT. Padam! Mitä alushousuja käytät TV:tä katsoessasi? Digiboksereita. Padam! Mikä sää on silloin, kun vain sataa ja tekisi mieli sisällä sättäillä? Se on kikkeli. Meinaa sitä Kick Messengeria. Padam! Kun sä jäät keksijän pajalla jumiin, niin mitä sinun pitää tehdä? Syö keksiä. Padam! Mikä on pokerisalin toinen nimi? Hunttisali. Padam!